Perälä, Salomäki ja Vuorikoski. On Juha Perälä sekä Mikko Perälä. Näin otetaan ne tunnimekin mukaan sekaannusten välttämiseksi. Lähettäjällä käsi ylhäällä, kaikki valmiina lippu heilattaa. Ja näin lähdetään liikkeelle, päivä tasainen lähtö Perälä. Kärkee Paslonin kakkosena. Lahtisella tulee pieniä ongelmia lähinnä käyntipuolella ja näin hän liikkuu kuudenneksi. Ja onko Kuorikoski tulossa? Nyt haastaa Perälään Kuorikoski kakkosena, Perälään kolmantena. Nelospaikalla Salomäki ja Salomäki nousee kolmanneksi. Nyt menee Salomäki leveästi ja Lahtinen pesee kaksi. Tuolla nousee kolmospaikalle. Niissä on Paslonin jo tässä vaiheessa kutospaikalla. Ensimmäinen kierros ja se on Perälän nimi. Salomäki saavuttaa koko ajan Lahtista ja myöskin Perälä on siinä mukana. Näin viimeiselle kierrokselle mennään Kuorikoski pelaa varmaan päälle ja nyt otetaan kakkosta ja kotiin loppeen. Ei ole SP ja mitä tekee Lahtinen kolmospaikalla. Lahtinen ei ole kyllä varmassa paikassa missään nimessä tuon bronssimitalin suhteen. Ja nyt on Salomäki aivan kiinni tuosta ja päivän voittaja on Juha Perälä. Onneksi on tuonaan päivän kakkonen perun Kuorikoski ja Strafiat. Ja kyllä Lahtinen tuli kolmanneksi. Onneksi olkoon TLRVV. Päivä 4. Teemu Salomäki, Kivikosken korjaamo Fiat. Päivä 5. Mikko Perälä, Fiat 103.3. Ja Simon Pankku numerolla 4.5. On päivä 6.